Moi! Tosiaan mä heräsin varmaan 4 minuuttia sit. Mä heräsin 8:00. Ja nyt mä luen vaatteet ja sitten mä kuvaan mitä mä teen. Mä en tiedä vielä mitä mä teen, mutta mä kuvaan. Okei. Mä heräsin siis äsken ja mä en varmaan kertonut, mutta me mennään Turkkiin, joten joo. Mulla on nyt vähän tylsää tälle aamusta, niin mä teen nyt siis kummakin. Okei, nyt mä menen pukettaan päivän vaatteet, kun mä äsken niinku väillä, kun naama niinku niin. Okei, tässä on mun päivän outfit. Ja joo. Okei, me ollaan nyt täällä lentokentällä ja siis me lähdetään lentoon niinku kello 16. Elikkä me mennään lentokoneeseen kello 16 ja jopa vähän aiempaakin jos voidaan, niin kello on nyt siis 3:03. Eli 3 minuuttia yli 3. Ja tuolla meneekin lentokone jo menossa. Ja sit tuollakin on. Joten Thank you. Cabin crew ready for manual safety demonstration. lopetan tän My Dayn nyt tähän. Kiitos kun katsoit videon ja mä tuun tekemään vielä jotain shortsia täältä. Mä voin luvata. Ja niin, mä oon nyt meidän tässä parvekkeella. Niin, joo.